kuiskauksia. Hei! Me kuvataan musavideo täällä. Tästä tulee tosi siisti. Me kuvataan yhdellä otolla mukamas, mut sit siinä on kaikki sellaisia makeita leikkauksia, millä vähän niinku huijataan katsoja. Ja eka kohtaus on nyt purkissa ja lähdetään just kuvaa seuraavaan. Et sä muistat sen, koske mun niin, kuin oisin viimeinen. Hyvin on mennyt päivä tähän asti, ollaan ehkä puolessa välissä. Nyt siirrytään tonne alakertaan mun uuteen olkkariin katsomaan, että mitä tapahtuu. Mä palaan ehkä arkussa. Tänään saat kaiken minusta. Mun aivot pettää huomenna, menetän kyvyn puhua. En tunnista sun kasvoja. Ota mut niin. Fiksuttiin just meikit kuntoon ja nyt lähdetään kuvaamaan vikoja kertsejä. Ja sit meillä onkin päivä jo pulkassa. Nyt me lähdetään bailaamaan. Enkä mä pelkää. Pitkä päivä, mutta video on nyt purkissa ja siitä tuli varmasti ihan sika hyvä. Käykää katsoa YouTubesta. Moi!